Kiitos. Eli äh, mukava tavata, mun nimi on Annukka Soltiin ja toimin tuolla pelituessa asiantuntijana. Tänään tuun puhumaan äh, hyvin tässä Mikon aiheiden jälkeen lasten ja nuorten ajatuksista, skineistä, lootboxeista ja pelien sisäisistä ostoista. Äh, ja, tota, taustalla mulla on siis pelituki. Me tehdään pelihaittojen kanssa työtä pohditaan, että minkälaisia hyviä puolia digipelaamisessa on, miten se vaikuttaa meidän terveyteen ja ennen kaikkea koulutan itse ammattilaisia digipelaamisen iloista ja saloista ja miten esimerkiksi voidaan niitä vaikeitakin aiheita sitten keskustella lasten, nuorten ja aikuisten kanssa. Mutta tänään ei ole pelituki meillä aiheena, vaan rahan käyttö. Tämä aihe kiinnosti minua itseeni sillä tavoin tuossa pari vuotta sitten, kun opiskelin sosionomin tutkinnon, oli AMK-tutkinnon, ja jäin pohtimaan näiden otsikoiden perusteella, että mitä ihmettä täällä tapahtuu. Mikä tässä on taustalla? Medi tuo aika usein meille Julki sen, että, että joku nuori on ostanut aika paljon skinejä, on satsannut valtavasti rahaa. Ja, ja tota, me ehkä kiinnitetään huomioon siihen, että tässä saattaa olla ongelma. Tämä on selkeästi iso asia. Paljonko lapset käyttää rahaa peleihin? Saako lapset ostaa ihan mitä vaan? Ja tota, Olin kuuntelemassa erään luennon eräässä tapahtumassa ja siellä sitten nostettiin myös esiin se, että kilpailu- ja kuluttajavirasto saa aika paljon yhteydenottoja nimenomaan näihin luottokortti yllätyksiin liittyen, kun luottokortti on ollut kiinnitettynä lapsen pelitiliin, lapsi on ostanut jotain pelisisältöä ja asia tulee sitten aikuiselle yllätyksenä. Mutta mikä hän ei ole ilmasta? Free to play, feel free to buy. Tänä päivänä verkkopelaamisen ja pelien ansaintalogiikka on muuttunut aiemmasta. Aikaisemmin me ostettiin fyysinen peli, oltiin iloisia, pelattiin sitä, sitten ostettiin seuraava peli, mutta tänä päivänä ei oikeastaan enää osteta peliä boksissa, vaan päinvastoin se luultavasti ladataan ilmaiseksi, tai sitten me ostetaan se kyllä, mutta me joudutaan sitten vielä maksamaan kenties kuukausi maksua, jotta me päästään pelaamaan, tai me saadaan tiedet lisäominaisuudet äh, käyttöön, tai ehkä saadaan ladattua sitten muita pelejä siihen jatkoksi. Ja jos me ei osteta jotain pelissä, niin se voi olla, että se vaikuttaa siihen pelaajakokemukseen. Me kenties me ei saada kaikkea niitä mahdollisuuksia, meillä ei avaudu se just se kartta, tai sitten me ei saada niitä voimia käyttöön, tai meidän pitää ratkaista jotain, sitten me kuitenkin tarvittaisiin ne pelivaluutat. Ja kyllä, me voidaan osittain saada pelivaluuttaa sitten, että me pelataan omilla taidoilla, mutta välillä se on tosi hidasta, ja sitten se vaikuttaa just siihen pelaamiseen. Niin. Tänään sitten ajattelin esitellä, että no miten ne lapset sitten aidosti ajattelee niistä ostamisista. Ostetaanko skinejä? Satsataanko peleihin? Ja paljon siinä tapauksessa. Tätä asiaa selvitettiin tekemällä ää, lapsille ja nuorille 10-19-vuotiaille tällainen valtakunnallinen kyselyverkon kautta. Ja kysyttiin muun muassa sit, sitä, että miten lapset suhtautuvat tähän rahan käyttöön. Paljonko he faktisesti kuluttaa kuukaudessa. Ja, ja tota, mitkä asiat sitten rajoittaa tätä ostamista. Ja keskustellaanko kotona pelaamisesta. Onko siellä pelisääntöjä, miten vanhemmat suhtautuvat pelaamiseen ja niin edespäin. Täällä taustalla, niin itselläni niin kun toimin pelituossa tällä hetkellä ongelmallisen pelaamisen asiantuntijana, niin toki pelimotiiveja pohditaan aika reippaasti. Ja lapsilla ja nuorillakin on paljon moteiveja, mikä heitä sitten ilahduttaa tai kiinnostaa siellä peleissä, miksi pelataan. Ja sillä, miten aikuiset suhtautuu pelaamiseen, sillä on ihan valtavan merkittävä vaikutus siihen, että paljonko lapset käyttää rahaa tai ylipäätään että keskustellaanko pelaamisesta kotona. Meillä on myös tässä yhteiskunnassa tapahtunut iso muutos digitalisaation myötä. Lapsi ei kenties enää saa viikkorahaa tai kuukausirahaa niin sanotusta cashina käteen, vaan on digitaalinen lompakko, jossa digitaalisesti maksetaan mobilepeillä tai muuten. Sama ilmiö on peileissä. Siellä on virtuaalista valuuttaa ja me ostetaan, myydään, vaihdetaan. Välillä se on aitoa valuuttaa, välillä se on teknistä valuuttaa, joka oikeasti ei ole raha-arvosta. Välillä voidaan myydä jotain, mitä on hankittu rahalla pelissä, niin se myydään sitten rahalla pelin ulkopuolella. Nämä näitä pelikasvatuksen kannalta tärkeitä elementtejä, mistä kannattaa ottaa kopia. Keskusteletteko te koskaan rahasta ja pelien sisäisistä ostoista lasten ja nuorten kanssa? Tästä voisi ihan hyvin keskustella. Pari sanaa etiikasta ja menetelmästä. Eli tässä tosiaan tavoiteltiin 10-19-vuotiaita lapsia ja nuoria. Tämä kartoitus tehtiin suomeksi ja ruotsiksi. Ja me levitettiin ää, tällaista verkko, verkon kautta tota, kyselylomaketta esimerkiksi ää, TikTokin kautta ja sitten meillä oli pari verkkosivua ja somen kautta. Eli toisin sanoen siellä me oltiin, missä nuoret hengaili ja tässä kyselyssä oli sekä monivallan kysymyksiä että avoimia kysymyksiä, että me aidosti päästäisiin kiinni siihen, että mitä nuoret ajattelee, mitkä ne syyt on. Kun oli kyseessä nuoriin suuntautuva tutkimus, oli tosi tärkeää myös pohtia ja selvittää, että onko tällainen tutkimus mahdollista tehdä. Nimittäin kun AMK-lopputyötä tehdään, saa helposti vastauksen, että etkä kai nyt sentään nuorille ajatellut tehdä tätä. Se ei ole mahdollista, mutta kyllä se on. Perustelujen täytyy vain olla äärettömän hyvät. Miksi juuri tämä? 130 nuorta vastasi ja suurimmaksi osaksi 13-15-vuotiaita nuoria ja poikia, mutta tyttöjä oli myös mukana. oli kysyttiin, osa heistä ei halunnut vastata. Tässä oli taustana ja ajatuksena se, että haluttiin myös katsoa, että onko niin sanotusti tyttöjen ja poikien välillä ää, suurempia eroja, mutta todettiin, että tällaista vertailua ei sitten kuitenkaan tehty, koska jakauma oli sen verran ää, sanotaanko poikkeava, että siitä ei olisi tullut merkittäviä tuloksia sitten tai ne olisi ollut vääristyneitä ne tulokset. Lapset ja nuoret pelaa ennen kaikkea sen takia, että se on hauskaa. Myös sen takia, että ystävät pelaa ja myös sen takia, ettei ole mitään muuta tekemistä tai halua paeta niitä tunteita, mitkä juuri sillä hetkellä on. Tämä on tosi tärkeä tieto myös sen kannalta, kun me pohditaan tuota rahankäyttöä ja hyvinvointia. Täällä oli myös mahdollista vastata, vaikkei pelannut laisinkaan, koska meitähän kiinnosti lasten ja nuorten ajatukset tästä rahan käytöstä. Ei se, onko lapsi tai nuori pelannut tai onko hän ostanut jotain. Eli joitakin nuoria oli myös mukana, jotka ilmoitti, että he itse asiassa pelaa. No, miltä sitten se näytti se ostaminen ja saiko sitä ostaa ja mitä sai ostaa, niin 80 prosenttia nuorista sai ostaa. Heillä oli siis aidosti lupa, he oli kysynyt luvan, mutta sitten kuitenkin ää, tota, päälle 30 prosenttia vastasi, että ei he osta mitään, ei heitä kiinnosta ostaa skinejä tai avata lootboxeja, he tekevät jotain muuta sillä rahalla. Ja tosi pieniä rahamääriä lapset käytti. 5 euroa kuussa oli keskimäärin se, paljonko rahaa käytettiin. On tietysti hyvä huomioida, että lapsilla ei välttämättä sitä omaa rahaa kovasti ole, mutta kuitenkin saattaa olla luottokortti siellä taustalla. Moni vastasi, että he ei myöskään tiedä, saako, pitääkö heidän kysyä lupaa, että he saa ostaa jotain, että he eivät olisi pohtinut sitä asiaa. Sitten toisaalta heiltä kysy, kysyttiin myös, että kuinka paljon he, he olivat niin valmiita käyttämään rahaa, jos he voisivat käyttää kuinka paljon vaan. Ja he vastasivat muun muassa, että en tiedä sen verran kuin on varaa, ettei se vaikuta muihin ostoksiin tai aiheuta syyllisyyden tunnetta. Tai sitten, että niin paljon kuin on sovittu vanhempien kanssa. Nämä vastaukset vaihtelivat tosi paljon. On hyvä huomioida myös, että täällä oli 10-19-vuotiaita mukana, eli vastaukset tosi sen mukaan myös, että kuinka itsenäisesti saattoi ostoksia tehdä. Ja edelleenkin niin keskimääräinen 10 ja 15 euroa kuussa oli lapset ja nuoret valmiita satsaamaan pelisisältöä, mutta ei oikeastaan kovinkaan paljon. Mitä lapset sitten olisivat mieltä näistä mikromaksuista ylipäätään? No, moni pohti sitä, että ne on oikeastaan ihan turhia. hei ei niin pitänyt sitä ostamista mitenkään merkittävänä. Se oli vähän niin kuin, äh, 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 epäoikeudenmukaista, että osti itsensä seuraavalle tasolle, että oli paljon fiksumpaa se, että näyttää oman osaamisen kautta, että hei, mä kykenen tähän, mä pystyn ratkaisemaan tämän, mä aivojumppaan, plus, että mä laitan mieluummin mun rahat johonkin muun, kuin että mä ostasin nyt sitten tämän ja tämän verran, koska mulla on rahaa näin paljon käytössä, ja mun pitää sitten kuitenkin ostaa jotain isompaa ensi viikolla, että mä oon ostamassa vaikka Satsalossa uuteen mopoon, tai mä oon ostamassa kaverille syntymäpäivälahtoa, tai mä lähdetään reissuun. Vastauksia oli tosi paljon. Ää, ja tota, osasta tuntui myös, että se on niinku rahaa haaskausta. Näin esimerkiksi. Tämä on hyvin erilaista kuin mitä esimerkiksi ää, itsellä oli mielikuva, sen myötä, mitä oli lukenut uh, median kautta tulleita viestejä, niistä haasteita, mitä vanhemmat koki. Ja lapset ja nuoret sitten tosiaankin oli sitä mieltä, että ei niin hirveästi käytä sitä rahaa. Suurimmalla osalla lapsista oli aika helppo keskustella omasta rahan käytöstä ja omasta pelaamisesta siellä kotona. Uh, he oli... oli tota, kuitenkin osa heistä pohtii, että he eivät keskustella sen takia, että vanhemmat ei vaan ymmärrä. Vanhemmat on tosi vanhanaikaisia, ei ole mitään syytä keskustella. Eli tämä myös vaihteli. Ja nuoremmat lapset keskusteli enemmän kuin, vanhemmat. Ja tässä on ehkä myöskin semmoinen, semmoinen luonnollinen selitys, että, että siinä vaiheessa, kun ollaan teiniässä, niin lapsi haluaa myös sitä omaa vastuuta ja omaa tilaa ja ei välttämättä sitten keskustelisi muutenkaan vanhempiensa kanssa joistakin asioista ja saattaa tulla enemmän kärhämää ää, riippumatta siitä pilaisiko vaiko ei. Suurimmalla osalla nuorilla oli myös pelisäännöt ja, ja ne toimi. Ja tämä oli tosi kiva kuulla, että on pelisäännöt, niistä on keskustellut, niistä pystyy vaikuttamaan ja tota, ää, kun, kun katsotte Tätä diasettia täällä, niin voitte myös nähdä, että miten eri ikäiset lapset on vastannut eli nimenomaan, että nuoremmat ja vanhemmat, niin miten, miten tämä liikkuu, tämä vastausmäärä täällä. Ja tota, sit se on tosi ihana kuulla myös, että niihin pelisääntöihin on voinut vaikuttaa. Mutta aika suurella osalla ei sit kuitenkaan ollut minkään tyyppisiä pelisääntöjä. Ja se, että ei, kukaan ei ymmärrä mitään peleistä siellä himassa ja ollaan juteltu pari kertaa asiasta, mutta jätetty se siihen, niin kyllähän se kertoo niistä vanhempien asenteista lasten ja nuorten pelaamista kohtaan. Mutta ilo tässä oli se, että ne tulokset ja vastaukset kuitenkin vaihteli. Toisin sanoen lapset käyttää aika vähän rahaa niihin, ää, pelien sisäsi ostoksi. Vaikka ei ole olemassa niin sanottuja ilmaisia pelejä, kaikki maksaa, niin kuitenkin lapsi pohtii sitä, että ei oikeasti tarvitseeko tätä. Ja, sitten kysytään, että saanko ostaa. Ja jos se oikein tiennyt sitä, että, että saako ostaa, niin, niin sitten joko ei, ei, ostanut, tai sitten vähän niin salaa, ja sitten se tulee yllätyksenä. Toki niitäkin tuli vastaan. Mutta mikä oli sit kaikkein mielenkiintoisessa tässä omassa tutkimuksessa, oli jotain, mitä ei ollut suunniteltu tutkittavan laisinkaan. Eli toisin sanoen, Verkossa käydyt keskustelut siinä vaiheessa, kun me jaettiin tämän tutkimuksen ää, tuota, tietoa, että hei, tuu ja osallistu ja kerro, mitä olet mieltä. Nimittäin somessa käytiin huomattavan erilaista keskustelua. Tässä on ottanut joitakin esimerkkejä ää, somekeskusteluista todellakin ostan. Lash reallin, pass real, aina kun pystyy käytin tuhat EG äh, csgo ja Fortnite skineihin. 500 EG Growtopiaan ja 40 EG Warzoneen, 20 EG Clash Royaleen ja 10 EG Clash of Clansiin. Mulla on mennyt äh, äh, viisi ja puoli, onko niin äh, terveisiin niin 16-vuotias pelaaja. Tämä oli mielenkiintoista ja merkittävää. Tähän kertoo tietystikin siitä, että somessa puhutaan huomattavan eri lailla kuin mitä me kenties keskustellaan silloin, kun me vastataan kyselyyn. Se voi myös kertoa siitä, että halutaan näyttää toisille paljon, kun oikeasti käytetään. Tai sitten aidosti täällä ollaan niin esillä ja kerrotaan ne kaikkein pahimmat asiat ja halutaan vähän saada profittia sillä, että hei, mä oon käyttänyt näin paljon, tämä on niin tämä mun juttu. Mutta he, jotka ei käytä, niin ei keskustele samalla tavalla. Täällä tuli myös esiin ää, erilaisia kommentteja ää, täällä esimerkiksi näin, että harvoin e, ää, en ole ostanut kuin joilla 30 eurolla peleihin itse, toivon lahjakortteja synttäriksi ja jouluksi sitten, kun, jotta että saan ne jutut. Ero on muotoon merkittävä, puhutaanko nyt sitten ää, esimerkiksi lähempänä aikuisikää olevista, omaa rahaa käyttävistä, tienaavista nuorista vaiheista, jotka on, on tota, kotona ja pohtivat sitten, että paljonko saavat viikkorahaa tai kuukausirahaa ja näin. Mutta mitä tämä tarkoittaa niin kuin, äh, meille aikuisille, jotka ollaan lasten ja nuorten parissa? Tarkoittaa sitä, että meidän on äärettömän tärkeää myös pohtia sitä, että mikä on merkityksellistä lapselle ja nuorelle. Me keskustellaan pelaamisesta. Me ollaan niitä turvallisia aikuisia, jonka kanssa voi esimerkiksi keskustella siitä, että hei, entäs ne lootboxit? Että mitä olet tehnyt? Mikä kiinnostaa? Saatko jotain hyvää? myös kaverit niitä ulkopuolelle? Minkälaisia sääntöjä teillä on? Miten tämä homma toimii? Koska se, että miten me arvotetaan asiat sit, ja miten me aikuisina näytetään esimerkkiä siitä, miten rahaa käytetään, miten jotain ostetaan, miten me kulutetaan ja miten me keskustellaan sinne, se kertoo myös nuorille siitä, että mikä on heille ok. Digitalisaatio on ja tulee, mutta se ei tarkoita, että kaikki olisi huonosti itse olin vähän huolissani siitä, että mitä nämä digilompakot, että ymmärtääkö lapset ja nuoret rahan arvon. Luultavasti he oppii myös sen, mutta se tarkoittaa sitä, että meidän täytyy keskustella siitä, että miten paljon me kuulutetaan, mikä on ok, mitä voi ostaa. Ja näillä sanoilla melkein sanoisin omasta puolestani, että kiitän. Aa, ja on ennen kaikkea ylpeä siitä, että pelikasvattajien verkosto ja kenttä on iso laaja ja toimii lasten, nuorten ja aikuisten parissa. Siin nimittäin näistä asioista hän pitää myös keskustella aikuisten kanssa, nimittäin se huolipuhe on sellainen asia, mikä saattaa muuttaa sitten keskimäärin sen lapsen hyvän harrastuksen kenties hieman heikommaksi harrastukset ja hän ei uskalla kysyä lupaa siihen, että saanko minä ostaa Sisältöä siellä pelissä? Vai onko se kenties turhaa? Naapurilapsi sai ostaa ne tennarit, sai satsata jalkapalloon ja pelaa jääkiekkoa. Ja se on ok kuluttaa useampia tuhansia vuodessa. Entä se digipeli? Mitä jos mäkin saisin ostaa mun treenikamppeet? Kaikilla muilla on vihreät välineet. saanko mäkin? Minä kiitän.